Meitä tässä vakion parisekymmentä liikkuvain. Tämä sama vakioryhmä liikkuu. Ja nyt on, ei ole päästy sitten. Tämä on kolmas kerta, kun ollaan nyt vasta kisoissa. Ja yksi on vielä, mutta nyt vissiin sovitaan paikan päälle, että saadaan vähän lisää kisoja, kun ei ole niin kovin pakkasi ollut. Ei ole viittu lähteä jäällä tulemaan jäätymään. 10.2. meillä on kilo. Teillä on kahden aikaa sitten punnitus vai? Joo, kahden aikaa punnitus. Ahven kisat. Nyt on mestaruuskisat. Ja voitto mielessä? No eikö. Vähän pääsee ulos, niin se riittää. Valtavia merikaloja tota jo. Ai nää on tullut jo tänään? Niin, mutta ne on, vaan kun meillä on ahven kilpailu. Niin. Kiiskinen eli rökäs tällä porilaisittain. Ja voitto mielessä? Niin. Vai se on tietysti mahdottomuus, mutta ilman sitä ei kannata lähteä kisaan. Joo. Ja sit lähdi vähän, ei tästä reijasta ei kannata tulla. Ui, sieltä tuli justiis. Just tämmösiä kiskisiä, mitä ei. Kello. Miksi sä päästä niitä takaisin tonne? No vaan niin sanottu roskakalu. Vaan meidän kalakerhoa, kliinikerhoa kilpailuun tästä. Mut kyllä me käydään niinku ihan yksityisesti tuolla. Me käydään aika paljon tässä ja Haminaholmassa. Joo. Et tuolla molemmis käyrä. Näistä on niin hyvä tulla tänne. Täällä sitten erinäköisiä pyydyksiä. Siinä on pilkkejä sit valmiin, niissä on päässit erinäköisiä. Pistää tohon aineen, ei tarvitsisiko vaihtaa vaan niitä. Joo. Vaihtaa vaan. Kato, siinä on varikottakin. Onks yhtään tullut? Yksi. Mikä? Näytä. Justo. Kyllä ahvena voi näyttää. Niin, eli ainakin sä pääset punnitukseen mukaan. Kyllä, eikä me oma pata. Noin, takaa nyt pyykää vielä. Komeita koltiaisia. Niin on ahve. Niin on sun kukkoahveni. On täällä. Missä meinaat paistaa nää? Mä teen näin mitään. 1635. Niin, menihän veteraanisarjas. Tuossa on laatikollinen presidenttikahvi. No kun mä oon tuonut niitä saate, kuinka paljon siinä oli? 1780. Thank you.